No niin, oikein paljon tervetuloa minun Retristin pariin, ja nyt on pelinä meillä Super Mario World, Super Mario Advance 2, ja kuten näkyy, peli on Nintendon tekemä, kuten nuoret yleensä, ja mulla ei oikeasti mitään käsitystä, mitä tää peli tulee meikälle tarjoamaan, mutta jotain tosi eeppistä, kuten aina Mario tulee yleensä tarjoamaan. Ja lähdetään, mulla ei oikeasti, en oo ikinä ne pelannut, ei niinku mitään käsitystä, mitä mä ootan, vaan vanhaa kunnon Mario tasoloikkaa, ja ei siinä muuta löpinää. Tosiaan ihan uusi kanava, elikkä jos näette, niin supatkaa, jos tykkäät retrosta, koska tänne ei oikein muuta tuu, mutta tietenkin huumorilla säästettynä se on tuplasti hauska, mitä lähdetään pelaamaan. Mitä? Choose a game. Mitä? Here we go, Super Mario. Joo. Welcome to Dinosaur Land. It seems that Princess Toadstool is missing, and that means Bowser must be up to his old tricks again. No niin. Hienoa. Pappadadapap. No niin, pääsimme pelaamaan vihdoin. Onko tää vanha kunnon Mario? Oh! Hello, sorry I'm not home. I'm not home, but I got to rescue my friends who were captured by Bowser. Yoshi! Inne vaan. Okei. Selvä. Mistään tää hyppää? Ois kiva tietää. Okei. Hui. Muuta mun ei tarvitse tietää. Hui. Okei. Hui. Ai se oli tommonen. Hei, sieni. Thought that I need it. Hoho. Pau. Musiikit on aivan mahtavat. Die. Kuolkaa kaikki. Mario hyppii päälle. Hui. Ai se tippu. Mä tulen ton kolikon. Oh well. Kolikot on niin mainstream. Tupla hyppy. Toi ihan nopeesti vaan. Press the A button to jump. No oh really. Mikähän on R-button? Spin jump to cross blocks. Mikähän tässä on? Okei, varmaan tää. Joo, hyvä. Hetkinen. Oh! Knew it. Gotcha! Marion N-näyttely on aina niin parasta. Tourist tips. You can hold an extra item in the box at the top of the screen. Ah niin, tää on just niinku tuo. Nyt tulee Skypessä viestiä, ei voi mitään. Hui, sehän pomppas. Hui. Ai saastana. Come on! Oh! Saakelin bullet beat. Get the fuck out of here. Tower stage hold the B button to pick up a shell. Jii! Mä en tiedä mitä mä tein tolla, mutta siis kumminkin ehkä se oli joku. Come on! Turvahyppy! Ei sitten. Vähän mulkku. Come on, hyppää siihen. Ei saakeli. Alusta. Ei ihan varma. Tai en tiedä. Joo, ei ole alusta. Mahtavaa. Täällähän menee kunnon jono dinosäyryksiä. Hei, mä sniikkaan taakse. Kiitos. Halusin vain tämän. Haha. Kuinka tyhmä voi ihminen olla? Come on! Kyllä tää menee. Juokse!
Hyppynappi pohjassa, niin hyvä tulee. Oh! Okei. Otetaan kunnolla. Tuplatappo! Ai, siinä oli kunnon viihdettä. Hei, ota koppi. Hyvä. Up and the control. En tarvitse varmaan mitään, mikä... Kyllä tonne pääsee, kun tekee vähän turboa. Okei, pääsee anteeksi. Hui! Niin Bumblebee. Hui! Ei Bumblebee. Bumblebee on Transformerista. What the hell am I talking about? Taas tää ikuinen vanha kunnon tasohyppelykohta, mistä ei kukaan pääse eteenpäin. Noniin. Haha. Ui. Älä mene hyppynappi pois. Sattuu. Ai perkele. Game over. Jos mä... Lopetas tähän tämä episodi. Toivottavasti nauditte ja mun nimi oli... mikäli en mä muista omaa nimekään enää, mutta se on morjens.